jäitte kiinni siellä perustuloverkostossa ja jäitte kiinni siellä Bien-konferenssissa. Älkää menkö kukaan sinne, koska se on taas sitä paskaa, mitä meillä on Suomi täynnä. No niin. Heippa kaikki mussukat. Näin täällä Mäki-Matin perhepuistossa yhden kaverin tossa, joka ehdotti minulle, hän oli iso isä jo, ehdotti tässä, että osallistuisin Tampereelle järjestettävään tämän perustulokonferenssiin elokuussa. Laitoinpa paperit sitten vetämään. Mulla oli erittäin hyvä se nimikin siinä. Oota Rafael, isi tulee! Mulla oli hyvä nimikin siinä. Finland can only afford a real reform. Eli se ajatteluhan lähtee siitä, että meidän pitää kansalaispalkan avulla pystyä tekemään paljon suurempi muutos kuin mitä nämä esitetyt mallit on. Ja nyt on vaan käynyt silleen niin hauskasti. Mä menen tonne nurkkaan puhumaan, niin lapset ei järkyty. Tuolla on tuommoista vapaata tilaa. Nyt on käynyt vaan niin hassusti, että mua ei hyväksytty sinne. Käännetäänpäs tosta toinen. No niin, jatkuu. Eli tosiaan siitä perustulokonferenssista, Bien Conference puhetta, niin mua ei hyväksytty sinne. Aika järkyttävää, jos ajatellaan, että 140 on hyväksytty 180. Mä oon joskus kirjoittanut, että Suomi on yhteiskunnallisen innovoinnin ampumaa. Sitä se todellakin on. Ja tässä on jälleen kerran yksi hyvä esimerkki siitä, miksi Suomi on yhteiskunnallisen innovoinnin ampumaa. Ei mennä niihin kaikkiin juurisyihin tässä tietenkään, mutta yksi toi ilmentymä siitä, miksi Suomi on yhteiskunnallisen innovoinnin ampumaa, on se, että meillä ei ole oikeasti riippumattomia asiantuntijoita. Nyt jos ajatellaan, että meillä on tommonen konferenssi, jonka tarkoitus olisi perustulosta tai kansalaispalkasta, ihan sama miksi sitä keskustellaan, jutella, kehittää sitä, esittää toimenpiteitä, haastaa sitä juttua, kehittää sitä, viedä se ihmisten elämään, toteuttaa se omalta osaltaan. Paskan marjat. Tällainen konferenssi, sen järjestäjät, ensinnäkin ne saa valtion keltaisen kirjan kautta avustuksia omaan toimintaansa Suomen perustuloverkosto todennäköisesti hyvin suurella todennäköisyydellä. Toinen asia, siellä ne Tampereen yliopiston miehet, ne on lähellä jotain puoluetta, he saa palkkansa valtion budjetista. Kun tämmönen Hirvimäki, joka on ruohonjuuritasolla ruvennut tekemään täysin systeemin ulkopuolella, saa huikean ajatuksen, että kansalaispalkan avulla me voidaan tehdä isoja juttuja, kunhan se kansalaispalkka on siinä moottoriöljynä, mutta ei vaan ainoana asiana. Elikkä mä oon kirjoittanut kansalaispalkka nyt kansalaisaloitteessa, että vihreiden perustulomalli on nykysysteemin tekohengittämistä. Mä oon todella vahvasti sitä mieltä. Mä oon myöskin sanonut, että Elina Lepomäen tää malli, käänteinen perustulomalli, niin se on niin kokoomukselle tehty. Jos mietitään akateemista tiedemaailmaa, niin mitä muuta kuin niiden vallitsevassa olevien käytänteiden ja ajatusten haastamista, mikä muu voisi olla hedelmällisempää. Mutta kun se ei käy. Se ei vaan käy. Eli siellä on nyt arvioinut jonkunnäköinen toimikunta näitä, ja mä en edes mahtunut tosiaan 140 joukkoon tai nukkuvien kansalaispalkkamalli. Se on aivan naurettavaa. Miettikää nyt, että tuommoisissa paikoissa pitäisi olla punainen matto meillä alla, oikeesti. Tehty kansalaispalkkamalli, oma, 20 vuotta on jo kannattanut sitä ajattelua, se on kypsynyt. Meillä on kansalaispalkka hyvin keskeinen meidän ohjelmassa. Meillä on oma kansalaisaloite siitä. Siinä ei menetä mitään tuommoinen konferenssi, jos ajatellaan, että se oikeasti sen kehittäminen on tärkeää, että tulee joku juttu, joka kysyy, että hei, olisiko järkevää käyttää tätä samaa ajattelua, perustulo kautta kansalaispalkka-ajattelua ja tehdäkin se muutos paljon suurempana
korjata Suomi-systeemin valuvikoja siinä samalla kuin mitä nyt on esitetty. Miten siinä voisi mitään menettää? Tämä kyseinen vaari, hän esitti minua sinne konferenssiin, mutta oli omituisen sitkeä tuossa, kun sanoin, että tuohan on pelkkää politiikkaa. No hän sanoi, että niinhän se onkin pelkkää politiikkaa, tai on politiikkaa, politiikka vaikuttaa. Tässä on just tämän Suomen vika. Eli jälleen kerran niin etulinja näyttää konkreettisesti sen, että miksi Suomi ei toimi. Meillä on politiikka joka paikassa. Ja hän sanoi, että sulla on erilainen se tavoite. No mä kysyn, että mikä sinä olet sen määrittelemään? Et siitähän se hedelmällisyys tulee, että yritetään kääntää toinen toistemme päitä. Mutta jos ei Touko Aalto hyväksy minua, vihreiden puheenjohtaja, hei Touko Aalto, siellä on muuten poika Rafael. Jos ei Touko Aalto hyväksy minua edes Facebook-kaverikseen, niin onhan silloin jotain vikaa asioissa. Mä oon kirjoittanut, taisi olla 3 vuotta sitten, mä kirjoitin vihreiden perustulomalli on susi on syntyessään. Se on ilmeisesti suuri synti. Mutta meillähän on sama tavoite, perustuloihmiset. Huomioikaa se kansalaispalkka. Ja nyt meillähän on ihan sama tavoite. Meidän pitää saada X-määräinen perustulo kautta kansalaispalkka, vastikkeeton perustulo kautta kansalaispalkka jokaiselle suomalaiselle. Silloin on sama tavoite, jos tavoite on se, että se nimenomaan vastikkeettomuus. Se, onko se X jonkun kokoinen, eri kokoinen toisessa mallissa, ja se, onko niin kuin me ajatellaan, että siihen pitää ottaa paljon muitakin asioita mukaan, vai eikö siihen pitäisi ottaa muita asioita mukaan, niin se ei tee siitä sitä eroa, että me oltaisiin lähtökohtaisesti eri mieltä. Jäitte kiinni siellä perustuloverkostossa ja jäitte kiinni siellä Bien-konferenssissa. Älkää menkö kukaan sinne, koska se on taas sitä paskaa, mitä meillä on Suomi täynnä. Mä oon vähän vihainen tietysti, ehkä kannattaa mennä, mutta se on taas sitä paskaa, mitä meillä on Suomi täynnä. Lehdistö kirjoittaa nyt sitten, että siellä on asiantuntijat olleet pohtimassa ja sitä ja tätä. Ja ihmisille luodaan mielikuva, että kaikki viisaus ja osaaminen nyt tulee jostain sitä kautta. Ei se niin mene. Ruohonjuuritaso syrjäytettiin härskillä tavalla. Tosiaan mun kaltainen kaveri ei päässyt sinne puhumaan englantia. Oli hyvä, mä laitan sen varmaan blogiin sen, minkälainen se hakemus oli, ja kaikki voi käydä katsoa kansalaispalkkaa aloitteen kansalaisaloite.5. Vituks meni, sanoo Vatanen, ja tosiaan harmittaa tämmönen touhu. Tän saman analogia voi vetää ihan minne tahansa, miksi Suomi ei toimi. Se voi vetää soteenkin. Ei meillä ole tosiasiallisesti puolueettomia sote-asiantuntijoita, kun niitä asiantuntijalausuntoja otetaan. Ei meillä Suomi toimi. Meillä on ylipolitisoituminen joka ikisellä tasolla tässä yhteiskunnassa. Sen haastaminen, iso, hyvä vallankumous, me puhutaan nukkuvasta vallankumousta, todellakin tarvitaan. Se politiikan laittaminen aisoihin. Tää homma toimi tälleen. Nyt iskä lähtee tästä laskemaan lapsiaan. Mä kiitän ja kumarran ja palataan. Ja voi sen kansalaispalkka-aloitteen vieläkin käydä allekirjoittamassa. Siellä se on kansalaisaloite.5 kansalaispalkka nyt. Kiitoksia ja keskitytään vähän muihin asioihin. Kannattajakorttikeräys kiihtyy ja näin päin pois, että kyllä tässä työsarkaa riittää. Mutta pistin saman tien tämän pienen harmituksen videolle. Moro!